Tervetuloa 8. jaksoon Friday the 13th maratonia. Elikkäs vielä 4 jaksoa tämän jälkeen ja sitten perjantaina 13. päivä tämä hieno maratoni huipentuu mahtavaan live-lähetykseen, jossa pelataan Jason-aiheisia pelejä ja puhutaan parhaista Friday the 13th hetkistä. Joten tilaahan tämä kanava, jos et halua missata näitä kaikkia hienoja tapahtumia mitä ja muitakin elokuva-aiheisia juttuja, että pistä siihen tilaus sitten päälle. And each other. You can't get the adrenaline pumping without the terror, good people. Kesäkuun 28. päivä vuonna 1989 yhdysvaltalaisiin elokuvateattereihin saapui 8. osa Friday the 13th elokuvia, ja tällä oli semmoinen liikanimi kuin Jason Takes Manhattan. Kyllä, tän oli ohjannut semmoinen äijä kuin Rob Hedden, ja tää oli kans hänen ensimmäinen pitkä elokuvansa. Sitä ennen se oli ohjannut tätä Friday the 13th-sarjaa muutaman jakson, ja sen jälkeen Rob Hedden ei ole ohjannut oikeastaan yhtäkään tämmöistä teatterielokuvaa. Se on tehnyt jotain tota TV-työtä, TV-leffoja ja sitten esimerkiksi siihen mikä kuuma piiri, oliko se Commissioner tai se, siihen sarjan on tehnyt jaksoja. Juoni tässä elokuvassa on sellainen, että teinit ovat nussimassa veneessä siinä alussa, ja sitten veneen ankkuri osuu sähköpiuhaan, tämmöiseen kaapeliin, mikä menee veden alla, ja sitten sitä kaapelista, joka menee rikki, niin se tulee sähköä Jason Voorheesin ruumiin, joka jälleen kerran taas niin kuin lilluu siellä muutaman metrin syvyydessä siinä ihan siinä Crystal Lakein rannassa, eli juuri siinä paikassa, missä hän sitten edellisessä osassa upposi sitten, että jälleen kerran täytyy ihmetellä, että niin kuin kukaan ei ole tätä ruumista sitten löytänyt. No, sitten Jason herää ja tappaa nämä nuoret ja saa sitten kätevästi siitä myös niin kuin tästä yhdeltä toiselta näistä siltä äijältä, niin saa siltä sitten jääkiekkomaskin mukaansa, joka sattuu just olemaan myös samalla lailla haljennut kuin tämä. That's convenient. Sitten jostain syystä täällä on laiva. Ja Jason nousee siihen laivaan, jostain syystä. Ja sitten täällä laivalla on sitten tämmönen vuosiluokka, Crystal Lake University, vai mikä tää oli, vuosiluokka, joka on lähdössä luokkaretkelle tonne laivalla New Yorkin Manhattanille sitten vähän viettämään ja pitämään hauskaa aikaa tällä. Mutta Jason on siellä laivassa ja sitten alkaa tapahtua, nimittäin jumalauta se pistää näitä oppilaita lihoiksi sitten ja sitten täällä on tosiaan tää tyttö, minkä nimeä mä en muista, tää pääosahenkilö, esittäjä, joka on aikaisemmin nähnyt Jasonin, kun se heitettiin sinne järveen. Ja Jason oli lapsen, lapsena siellä veden alla ja kisko sitä veden alle. Niin mun ymmärtää, miten mä ymmärrän tämän asian, niin on se, että niinku Jason jostain syystä jahtaa tämän asian takia tätä muija. Mun mielestä mitään muuta selitystä tälle ei ole. Ja nyt kun se sai sähköön, se lähtee välittömästi sen perään. Jotenkin sillä on tämmönen telepaattinen GPS-navigointiyhteys tähän muijaan, koska se koko ajan tuntuu tietävän, missä se on, ja se seuraa sitä jo. No, sitten se tappaa kaikki siellä laivalla, tietysti, laiva syttyy tuleen, ja sitten tämä porukka saapuu sitten Manhattanille. Siellä sitten Manhattanilla tulee sitten, tai no ei oikeastaan Manhattanilla, vaan ensin täällä New Yorkin täällä satamissa, mikä muuten oikeasti oli kuvattu Vancouverissa Kanadassa, niin siellä tulee semmoinen kujanjuoksu, ja lopulta Jason on itse Manhattanilla, ja on muutaman minuutin tässä, ja siitä sitten on saatu sitten hienoa trailerimatskua ja sitten tähän niin kuin nimi, että Jason Takes Manhattan. Mutta siis oikeasti tämän leffan nimi pitäisi olla Jason Takes a Boat, koska niin kuin enimmäkseen Jason tässä osassa on veneellä, se on siellä laivassa. Ja siis se, sanotaan näin, että tämä risteilyalus on kyllä tosi kälyinen, siis tämä ei ole mikään Ruotsin laiva tai mikään luksusristeilijä, vaan tämä on tämmöinen kämänen pikkupurkki. Mutta siitä huolimatta täällä aluksella kuitenkin on nyrkkeilysali, sauna ja ainakin 5 kerrosta tämmöistä niin kuin pannuhuonetta, erittäin vaarallista pannuhuonetta, missä Jason voi sitten niin kuin hiippailla ja tappaa jengiä, kyllä. Plus hytit ja kaikki, että se on yllättävän iso laiva, ottaen huomioon miltä se ulkoapäin näyttää. Ja sekin mua pisti silmään siinä, että
siellä on paljon enemmän porukkaa, kun se laiva lähtee siellä kannella vilkuttamassa tällä ja bailaamassa, tiedätkö, niin kun siellä on kymmeniä ihmisiä. Mutta sitten kun laiva on lähtenyt, niin sitten ei näytetä enää kuin näitä päähenkilöitä, about 10 eri henkilöä, mitä siellä on. Mihin nämä muut ihmiset hävisi sieltä siis, niin kun tämä jumalauta laiva palaa? Mihin ne menee? Niin kun, tiedätkö, onko Jason tappanut nämä kaikki, sitä ei vaan näytetä, vai pelastautuiko ne sieltä alukselta silloin, kun se syttyi palaan, sitä ei vaan näytetty, vai yksinkertaisesti niin kun, eikö niitä vittu kiinnosta? Ja se diskokin oli yllättävän tyhjä, kun yksi muija tapetaan, Jason tappaa sen siellä diskossa, niin se on ihan tyhjänä, joten mihin nämä kaikki ihmiset meni? No, ehkä mä ajattelen liikaa, niin kun, mä vähän veikkaan, että elokuvan tekijätkään, niin kun, ei ole, niitä ei ole kyllä kauheasti kiinnostanut tämmönen pieni yksityiskohta tässä asiassa kyllä. Tämä leffa on saanut paljon flagia siitä, että suuri osa tästä sijoittuu tosiaan tänne laivalle. Ja no siis sanotaan näin, että nyt kun mä oon ihan samaa mieltä, mutta nyt kun mä oon kattonut näitä kaikkia putkeen, niin ja jos, kun mä nyt tiedän, mä oon nähnyt tämän sika monta kertaa, niin tullaan siihen kohta, niin ei se nyt mua haittaa. Siis niin kun laiva on kuitenkin huikeasti erilainen ympäristö kuin tämä Crystal Lake, missä se on niin kun joka osassa tätä ennen ollut sitten. Että ei sen mun mielestä ole niin kun yhtään huonoa vaihtelua se laiva. Mutta totta kai, siis jos nimi on niin kun Jason Takes Manhattan, niin silloin se ei kyllä niin kun kata näitä lupauksia. Siitä saa sitten kuvan, että niin kun Jason on vähän tämmöinen Godzilla-tyylinen niin kun hirviövoima, joka niin kuin menee siellä Times Squarella. Tässä on tasan yksi kohtaus siellä Times Squarella, ja se on hieno kohtaus. Eli New Yorkissa on se Times Square, mikä on niin kuin käytännössä niin kuin yksi niistä keskuksista täällä, ja siinä Jason on tosiaan, ja se on hienosti kuvattu ja näin, mutta niin kuin, ja siis se on varmaan elokuvan kallein otos kyllä, ihan varmasti. Mutta niin kuin tämä ei ihan vielä kata tätä Takes Manhattan, koska niin kuin siitä saa tosiaan kuvan, että niin kuin, ei vitsi. Tässä ollaan koko ajan Manhattanilla ja siellä niinku kytät on sen perässä ja täällä on niinku suurin piirtein kansalliskartti on sen perässä, mutta mitään tämmöistä näin mielenkiintoista tässä elokuvassa ei tapahdu. No elokuvahahmot niinku pääasiassa, niinku, mä oon aina kehunut tässä, muutamassa ainakin osassa tässä on kehunut, että kuinka on ollut vahvoja naisnäyttelijöitä, mutta mun täytyy sanoa, että tässäkin on muka tämmönen vahva naisnäyttelijä. Se on niinku, sillä on joku telepaattinen yhteys tähän Jasonin haamuun. Niin, kuulit oikein, Jasonin haamu, että tässä on oikeasti lapsi Jasonin haamu on vahvasti tässä esillä. Eikä siinä mitään, mutta niinku siis se, että niinku mun mielestä tää on hirveän traumaattinen, tää on jotenkin tosi ärsyttävä henkilö. Niinku, I'm very sorry, niinku, mua vaan ärsyttää tää muija, niinku, siis niinku, mä en oikein tiedä, mikä siinä on. Ja muutkin hahmot on aika ärsyttäviä. Siinä on se yksi näyttelijä, mikä on ollut esimerkiksi Naked Gunissa, niin se näyttelee. Se on mukava kusipää, siis sillä sopivasti kusipää tää sen pääosahenkilön niin kuin se Eno, mikä on siellä sitten laivalla mukana, mikä on sitten tää koulun rehtori tai joku, niin se on kyllä oikein kunnon kyrpä, saatana. Sitten se oikein toivot, että koska pääsee, koska lävähtää. Tässä nyt varmaan elokuvan tekijät oli jo vähän oppinut, että ne ei pistänyt kauheasti gorea, koska ne tiesi, että kuitenkin tää leikataan, ja kyllä, tätä leikeltiin sitten MPAA:n toimesta jälleen kerran. Ei kyllä läheskään sitä luokkaa, mitä edellistä osaa, mutta kuitenkin niin kun, joitain kohtauksia lyhennettiin. Mennään vaikka kohta myöhemmin niihin tossa. Okei, miksei nyt? Eli muun muassa niin kuin sitä alkukohtauksesta, missä vedetään harppuunalla mahaa, niin siinä on semmoinen, mistä verta ruiskua, semmoinen vähän pidempi kuva. Sitten siinä, kun se äijä on siellä niin saunassa ja sen Jason lyö sillä kuumalla kiukaan kivellä sitä mahaa, niin se on muutaman freimin pidempi se leikkaamaton versio siitä, että maha syttyy palamaan. Ja sitten on se, kun tämä bitch-hahmo, tämä kusipää, niin kuin tämä blondi pimu, mikä yrittää sitä rehtoria kiristää, niin sit kun se tapetaan, niin sit siinä on semmoinen kuva vaan, missä se makaa ruumiina ja siellä lasinsiruja on niinku, se on vähän niinku laajempi kuva siitä ruumiista, että siellä näkyy, että sillä on selkä täynnä lasinsiruja törröttää pystyssä. Niin ne oli sitten leikattu. Varmaan ehkä, esimerkiksi siinä kun se kapteeni tapetaan, laivan kapteeni, siltä vedetään kurkku auki, niin ainakin tässä kommenttiraidassa sanottiin, että niillä oli kolme eri versioa siitä kohtauksesta, ja ilmeisesti ne päätyi, totta kai ne päätyi siihen kesyimpään versioon, mutta yksi pieni tippa verta valuu sieltä, mutta että kuulemma siellä se goreisinkin kohta, että sitä niin roisku kunnolla verta, mutta ne nyt luonnollisesti päätyi siihen mamselli-kohtaukseen kyllä.
Täytyy sanoa, että siis mä oon nähnyt tämän pentuna tosi monta kertaa, koska kanava Filmnet esitti tämän leikkaamattomana, siis niin kuin R-versio, mutta niin kuin leikkaamatta esitti 7. osan ja tämän osan ja suomeksi tekstit tehtynä. Ja mulla oli nämä nauhoitettuna, josta mä en muista mistä ne oli nauhoitettu, mutta kuitenkin ne oli esitetty suomeksi tekstitettynä ja niitähän meinaan katsottiin sitten. Siis siinä oli ihan sika monta kertaa, siis mun mielestä mä tykkäsin tästä osasta ehkä enemmän silloin pentuna, mutta nyt mun täytyy sanoa, että kyllä mä sitä 7 enemmän tykkään. Ja, mutta siis ei siinä mitään, siis tässä on monta klassista kohtausta, varsinkin siellä lopussa, kun se on siellä New Yorkissa. Mä tykkään tosi paljon siitä kun, no ensinnäkin kun Jason on Manhattanilla, se on se hieno kamerapannaus on siitä, näytetään kun se on Times Squarella. Sitten siinä on se klassikko kohtaus, kun ne jokut skinnarit kuuntelee siellä boomboxia, sitten Ghetto Blasteria, Jason potkaisee sen. Se on niin, kuin niin mahtava kohtaus. Sitten se näyttää niin kuin naamaansa, niin se on, oh, it's cool man, it's cool. Ja sitten on se hyvä kohtaus kanssa, että kun Jason menee tonne kahvilaan, niin sitten sieltä tulee, tai ensinnäkin kun se, ne sankarit menee sen kahvilaan ensin ja sanoo, että there's a maniac trying to kill us, ja sitten se lakonisti se tarjoli ja sanoo vaan, että well, welcome to the New York. Se on oikein New York accentillä, niin tervetuloa New Yorkki. Ja sitten Jason tulee ovesta läpi ja sitten se tulee se yksi äijä. Niin sitten Jasoni heittää sen päin peiliä, niin yeah. Niin mä ehkä haukuin noita hahmoja, mutta Jasonia näyttelee jälleen tällä kertaa Kane Hodder. Elikkäs se on ensimmäistä kertaa sama näyttelijä näyttelee kahdesti Jasonia ja jälleen kerran nämä tutut vihaisesti hengittävä maneerit ja sitten niinku tää tämmönen Terminator-tyylinen kävely, niin on siinä hyvinkin läsnä. Ja kommenttiraidalla Kane Hodder sanoo, että uransa hienoimpia hetkiä oli se, kun se pääsi niinku esiintyyn Jason Voorhees siinä New Yorkin Times Squarella ja siellä oli tuhansia ihmisiä aidatun alueen takana katselemassa, kun ne kuvaa ja sitten siellä niinku ihmiset huusi, että Jason, Jason, että sinne tuntui, että kun olisi ollut rockitähti ja en yhtään epäile kyllä. Mä veikkaan, että kukaan muu ihminen tässä maailmassa ei ole ihan vastaavaa kyllä kokenut, eli siis esiintyä Jasonina Times Squarella. Ja sitten joo, hei, klassikko kohtauksesta pitää sanoa tämä, mikä aina tulee, on monesti tullut quotattu ja kavereiden kanssa justin tämä se nyrkkeilykohtaus, että tota no niin, tämä yksi hahmo hakkaa Jason ja se lyö sitä kymmeniä kertoja ja sitten se on ihan hengästynyt ja se on nyrkitehon veressä. Jason ei tunnu missään, niin sitten se sanoo, että give me your best shot, motherfucker. Ja Jason ottaa rysty raivelista kiinni. Malauta pamauttaa pään irti. Niin kuin se on klassikko matskua kyllä, että niin kuin, hei, ei kannata Jasonille sanoa tolla lailla, koska silloin saattaa käydä huonosti. Tämä kohtaus piti alun perin kuvata Madison Square Gardenilla. Siis se olisi ollut aivan mahtavaa, eli siis se on se suuri halli siellä New Yorkissa. Niin se olisi ollut kyllä niin mahtavaa, jos ne olisi siellä päässyt kyllä kuvaan. Sitten tässä oli muitakin kohtauksia kirjoitettu Empire State Buildingillä, mutta lopulta nämä joutui yksitellen karsiin näitä pois, koska niin kuin huomattiin, että ei meillä oikein rahaa tehdä näitä. Niin vittu, mä oon ihan varma, että tämä olisi ollut parempi leffa, kun ei olisi nyt tästä väärästä paikkaa menivät säästelemään. Kenties tämä olisi ollut sitten isompi hitti, nimittäin tämä tienasi vaan 14 miljoonaa dollaria, piti sanoa miljardia, ei sentään miljardia, 14 miljoonaa dollaria 5 miljoonan dollarin budjetilla, ja silloin Paramount päätti, että eiköhän ole aika pistää Jasonilta rukkaset sitten naulaan tältä erää sitten, joo. Selvästi ekaa kertaa Jason tässä osassa on niinku tämmösiä yliluonnollisia voimia, että niinku se pystyy niinku teleporttautumaan. Sen on parhaiten siinä diskosalikohtauksessa. Se niinku Jason tuntuu olevan joka suunnassa, mihin se muija käyttää. Siis se selvästi teleporttautuu. Ja sitten myöskin se loppu jättää todella kylmäksi. Mulla on vähän epäselvää, mitä siinä tapahtuu. Eli tota, no, niin yhtäkkiä Jason muuttuu sitten pikkupojaksi sitten. No joo. No jos te et ole ikinä nähnyt, niin nyt mä spoilasin, mutta niinku Ei siinä oikein. Se, ei ole, se on tosi antikliimaattinen. Se on niin kuin yksi asioita, mikä tekee tästä kyllä mun mielestä heikompia näistä sarjan osista kyllä. No ehkä välttämättä heikompia, mutta niin kuin heikentää tämän kokonaisarvoa kyllä mun silmissä, joo. No niin, elikkäs siinähän se on. Siinä se on. Blu-ray-levy. Ja sitten meillä ei ole. Itse asiassa tämä on aika siisti tämä. Tää kansi kyllä, missä on toi Manhattanin jääkiekkomaski. Ja sit meillä on takapuolella tää kuva, missä on toi jääkiekkojuliste tuolla ja Jason seisoo siinä. Miksi, oi miksi, Shout Factorin äijät ei oo pistänyt tähän sitä
I Love New York -kuvaa, sitä alkuperäistä julistetta tuonne takapuolelle, koska niin kun, tässähän oli hirveä kohu, siis siitä, tai noin hirveä kohu, mutta niin kun siinä, että siis New York uhkasi oikeustoimilla, jos että hei, muuttakaa tämä juliste, koska siinä on se I Love New York, niin ne oli tehnyt sitä pilaa. DVD-platsalla kommenteissa sanottiin, että pitäisi näistä spekseistä puhua, mutta mä en ole sen takia ehkä puhunut spekseistä sen enempää, koska näissä kaikissa about samat. Ainoa mitä mä oon maininnut erikseen, että onko uusi 4K-masteri. Mutta okei, kerrotaan speksit vielä, että tässä ei ole uutta 4K-masteria, mutta siis kuva on 1.85 widescreen 16:9 luonnollisesti Full HD. Ja ääniraitana meillä on oletuksena alkuperäinen DTS 2.0 eli stereo-ääniraita, mutta valikosta voi valita 5.1 ääniraidan. Minä aina valitsen 5.1 ääniraidan. Tässä oli hyvä 5.1 ääniraita, siis siinä mielessä, että se alussa se on se se kuuluu tosi makeesti niin kuin ympäri. Ja muutenkin tässä oli ihan hauskoja 5.1-efektejä tässä filmissä. Meillä on audiokommentary ohjaaja Rob Heddenin kanssa ja audiokommentary, missä on näyttelijä Scott Reeves, Jensen Daggett ja Jane Hodder. Mä en ihan, eikö siis joo, kyllä mä nämä kuvatkin kuuntelin kyllä ja ihan hyvää tietoa, nippelitietoa tässä. Ja toi vaikuttaa ihan hauskalta tyypiltä tää Rob Hedden, nimittäin se on myös tässä New York Has a New Problem, The Making of Friday the 13th Part 8, Jason Takes Manhattan. Se on myös siinä dokumentissa sitten ja ilmeisesti se on vähän pilailuksia kuvaus. Siinä näkyy näitä, tässä on tämmönen gag reel, näkyy, että se on aina niinku hyppää sinne kuvaan eteen pelleille ja tällä. Mun mielestä se on hauskaa toimintaa ohjaajalta ja se tekee hyvää kuvauspaikalla, kun siellä ei ole niin vakava tunnelma sitten jo. Sitten semmonen ekstraat, mitä on näissä kaikissa ollut, mitä mä en oo oikeastaan maininnut. Sitten näissä on yleensä nämä niinku still- ja poster-colorit ja theatrical trailer, mutta nämä on mun mielestä niin basic ekstraa, että en mä niitä erikseen ikinä malttanut mainita sitten. Ja, mutta sitten kuten tässäkin, niin tässä on tää paras ekstra, mitä näissä voi olla, niin on tää slashed scenes, eli leikatut kohtaukset. Tässä kyllä ei ole sitä, kun mä puhuin sitä kapteenin kurkun viilosta. Sitä ei ole niinku niitä rankimpia versioita tässä ollenkaan. Mutta niinku muista kohtauksista näyttää olemaan kyllä nämä pidennetyt versiot. Ja tää on kyllä ehkä vähiten näistä kärsinyt MPAA:n käsissä. Mutta niin kuin mä sanoin, tässä on kyllä elokuvan tekijät ennakoinut kyllä sen, että niinku se tullaan leikkaamaan, joten mitä suotta vaivautuu sitten. Se ei tietenkään estänyt Suomen elokuvatarkastamaa kohtelemasta tätäkin elokuvaa todella kaltoin. Nimittäin vuonna 1990 Esseltä Video yritti tuoda tätä Suomeen videomarkkinoille ja ohraisesti jälleen kerran kävi, nimittäin ankarasti tuli KK, eli kokonaan kielletty tuomio. Sen jälkeen toinen 11.1990 he yrittävät uudestaan tarkastaa tätä elokuvaa. Tällä kertaa minuutti 48 sekuntia leikattuna, mutta ei käy. Ei tullut KK, mutta K18 tuli tarkastamolta, joten videolevitys jäi siihen sitten, ja sen enempää tarkastustietoja tästä ei enää ole, joten tätäkään emme siis nähneet sitten tänä aikana, kun tää oli uusi, niin tää Suomen videomarkkinoilla. Mutta tosiaan Filmnetiltä sen näki, ja voi pojat, se oli kyllä hieno, kuin pääsi maistamaan tätä niin kuin oikein niin kuin tämmöistä kunnon mehukasta veristä kiellettyä hedelmää, niin se on kyllä semmoinen asia, että niin kun sitä on vaikea selittää tämän nykyajan nuorille, että miltä se tuntui, mutta luottakaa muuhun, hyvältä. Mutta semmonen oli Friday the 13th part 8, ja tämä oli viimeinen näistä Paramountin levittämistä elokuvista, eli tähän päättyi Paramountin innostus tähän kyseiseen franchiseen. Ja tämä oli viimeinen tosiaan Frank Mancuso juniorin tuottama Friday the 13th. Ja tämän jälkeen oikeudet Friday the 13th myytiin sitten muutama vuosi myöhemmin New Line Cinemalle, jotka he alkoivat kehitellä tämmöistä konseptia nimeltä Freddy vastaan Jason. Itse asiassa se ei ollut uusi konsepti, nimittäin Paramount oli ehdottanut tätä jo silloin, kun oli Friday the 13th part 6 julkaistu. Ne oli silloin jo ehdottanut New Line Cinemalle sitä, mutta he eivät olleet innostuneet, koska Freddy oli silloin hot shit. Että niin kun, miksi yhdistää silloin, kun rahaa tulee ovista ja ikkunoista, niin miksi sitten tehdä tämmöistä definitiivistä julkaisua sitten, tai tämmöistä lopullista tämmöistä, että niin kun, miksi tehdä se nyt, että kannattaa säästää myöhemmin. Mutta tämä oli tulossa sitten, ja siihen me päästään sitten seuraavilla kerroilla sitten, ei ehkä ihan vielä seuraavassa osassa, nimittäin seuraavassa osassa huomenna me näemme Jason, kun hän menee helvettiin.
kiitoksia sinulle, että maltoit katsoa tännekin asti sitten. Tämä on aivan mahtavaa. Olen saanut paljon kommentteja näistä. Se on hienoa, että siellä on niin kuin ihmisiä, jotka on innostuneena kattelee näitä. Hyvin ollut katsojia näillä videoilla. Aivan varmasti tulee lisääkin vastaavia teemoja. Mä tiedän, että mä oon aikaisemminkin puhunut näistä ja ollaan hikisissä leffanörteissä puhuttu tästä, mutta niin kuin kuitenkin, että niin kuin, tää on kuitenkin vähän erilainen angle, mitä mä tässä teen, että mä puhun nimenomaan tää boksi edellä näistä, enkä niinkä, no okei, kyllä mä aika paljon leffoista puhun, mutta kuitenkin tästä tulee varmaan toivottavasti ainakin uuttakin asiaa sitten niin kuin sinne, ja mä tykkään puhua Friday the 13, koska se on ei ehkä niin merkittäviä elokuvia, siis elokuvataiteellisesti, mutta kuitenkin merkittäviä sillain näin niin kuin 80-luvun kulttuurin kannalta. Että siinä mielessä tämä on kyllä on tärkeä asia. Helvetin tärkeä asia. Mutta joo, hei, jos tykkäsit, paina tykkää. Jos et tykännyt, paina silti tykkää. Ja jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin paina, että tilaa kanava. Jos oot tilannut jo kanavan, niin enjoy. Katoppa sitä liity-nappia, mitä sen takaa löytyy. Pääset tukemaan kanavaa ja näkemään kanavan jäsenille tarkoitettua sisältöä ja pääset Discord-serverille, jos kanavan jäseneksi saatut liittymään. Sitten muistakaa se Jason Live, mikä lähestyy, ja muistakaa tulla huomenna samoihin aikoihin klo 18, niin uutta Friday the 13 jaksoa on tulossa. Kiitän! Moro! Yeah! Säkelin nenää, kun helvetin nenä on. Ostin tämmöstä saakeli nenäsumutetta, että se kostuttaa vähän nenää. Saa nähdä auttaa. Perkkiä.